No niin, Karri, onnittelut voitosta. Hyvin alkoi teiltä mestareiden kanssa tänä vuonna. Joo, ei yhtään. Kerros vähän sun, mihin ottelu ratkesi sun mielestä. No tota, saatiin ihan hyvä alku tuohon noin. Kaverille pikkusen unessa siihen vielä, niin saatiin pari ehkä vähän helpompaa maalia. Oli vähän äijät hukassa siellä hyökkäyttäessä mulle. Eipä siis muut lyhyt peliaikana esiin. Oikein ei takaskaan tullut siihen. Sun Massen kanssa toimii hyvin yhteistyö. Tuossa noin, kerro vähän teidän kentän toiminnasta. Ei siinä Massa pari vuotta ollut siinä nyt. Talo Juuso vielä raittina tuolla vähän leveä. Niin pallo on liikkeellä. Millaiset tavoitteet joukkueen piikereillä on täällä mestaruuskapissa? No, joka matsi lähdetään voittamaan, mutta tietysti eikö nää kuulat sen ikään väliin, vaan saadaan hyviä pelejä vaan. Hyvä. Ei muuta kuin Tsemin jatkoa. Joo, kiitos. Kiitti.